alhaisinta iltaa kaikille. Suomen tilanne on poikkeuksellisen hyvä, siksi koen velvollisuudekseni ottaa uusia pakolaisiakin. Kiitos Suomelle tästä mahdollisuudesta. Valtion ja kuntien tulot ovat selvästi menoja suuremmat. Suomeen odotetaan tänä vuonna 1 miljoona turvapaikanhakijaa. Suomi ei nouse pelkästään säästämällä tai veroja kiristämällä. Tähän maahan tarvitaan enemmän ulkomaalaisia. Suomesta turvapaikan saaneiden on voitava tuntea olonsa turvalliseksi ja tervetulleeksi. Hyvät kuulijat, Suomen valtio on velkaantunut melkein 1 miljoona euroa tunnissa 7 vuotta yötä päivää pyhää arkea. Leikkaamme vaikkapa sairaanhoitajan tai poliisin sunnuntaikorvauksia. Voitaisiin esimerkiksi pidentää kaikkien päivittäistä työaikaa vajalla 3 tunnilla. Pyrin toteuttamaan sosiaaliturvan maksun alentamisen. Jos jokin on varmaa, niin se, että se on ainoa tavoitteeni.